Eduskunta käsittelee nyt äitiyslakia. Äitiyslaissa halutaan parantaa ennen kaikkea lasten oikeusturvaa, eli sitä, että jokaisella Suomeen syntyvällä lapsella on samanlaiset yhtäläiset oikeudet molempiin vanhempiinsa heti syntymästään lähtien. Kyseessä on itse asiassa aika pieni tekninenkin muutos, sillä tämä laki ei muuta suurimman osan meidän elämää yhtään millään tavalla. Sen sijaan niille ihmisille, joita tämä koskee, niin kyseessä on todella tärkeä juttu. Tämä on myöskin normien purkua, sillä tämä nykyinen adoptioprosessi on varsin työteliäs. Se vie paljon aikaa, vaivaa ja ihan turhaa. Kokoomuksessahan meillä on jo positiivinen puoluekokouspäätös äitiyslain puolesta.